Petteri Niemi tässä taas terve ja tervetuloa tämän videosarjan pariin, jonka tarkoituksena on tarkastella sitä, että miten sä vastaat oikein erilaisiin työhaastattelukysymyksiin. Tällä videolla tarkastellaan sitä, että miten sä vastaat sellaiseen työhaastattelukysymykseen, johon sä et ole osannut valmistautua etukäteen. Ja tää on todella yleistä. Yleensä työhaastattelussa tulee pari sellaista kysymystä, johon sä et ole yksinkertaisesti pystynyt tai voinut valmistautua etukäteen. Ja tällä videolla saat 3 vinkkiä siihen, että miten tällaiseen tilanteeseen kannattaa suhtautua, miten tällaisiin kysymyksiin kannattaa vastata. Ja ensimmäinen on se, että on valmistautunut nimenomaan siihen, että sulle saatetaan esittää sellainen kysymys, johon sä et ole valmistautunut. Maailmassa on todella monta lukematonta työhaastattelukysymystä, joita sulta saatetaan kysyä, joten yksinkertaisesti sä et pysty valmistautumaan ihan kaikkeen. Toinen asia tähän liittyen on se, että joskus työnantajat saattaa haluta testata, että miten sä reagoit sellaisessa tilanteessa, johon sä et ole pystynyt valmistautua etukäteen. Eli miten sä reagoit, kun sulle heitetään sellainen järkyttävä kierrepallo, johon miten sä reagoit siinä tilanteessa? Miten sä vastaat sellaisessa tilanteessa, kun sä et ole pystynyt ollenkaan valmistautua siihen tilanteeseen? Eli on tärkeää, että sä oot valppaana ja varuillas sen suhteen, että koska tahansa se työnantaja saattaa heittää sulle sellaisen kysymyksen, mihin sä et ole osannut valmistautua etukäteen. Silloin kun sä oot varuillas ja valppaana, sulla on paljon parempi todennäköisyys siihen, että sä vastaat fiksusti siihen esitettyyn kysymykseen. Toinen vinkki tähän liittyen on se, että silloin kun sulle heitetään sellainen kysymys, että sä tiedät saman tien, että okei, että mä en ole valmistautunut tohon. Sulla automaattisesti sä alat hengittää nopeammin, sä meet ehkä vähän lysyyn, sä yrität suojella ittees, koska se tilanne on todella jännittävä ja todella paineistettu. Silloin tärkeetä on tehdä keholla täysin päinvastoin, mitä meidän tavallaan primitiivisestä psykologiasta on meille jäänyt. Eli silloin kun me ollaan sellaisessa todella haavoittuvaisessa tilanteessa, me hengitetään nopeasti ja mennään vähän niin kuin piiloon. Me halutaan tehdä täysin päinvastoin, eli me halutaan hengittää syvään, avata meidän keho, avata meidän ryhti, ja ikään kuin me ollaan valmiina vastaanottamaan tämä kysymys. Silloin me meidän kehon kielen avulla heitetään signaali meidän aivoille, että kaikki on ihan okei, me pystytään händläämään tämä tilanne. Ja silloin sä pystyt rauhoittumaan ja rentoutumaan. Silloin kun sä oot rauhallinen ja rento, sun on paljon helpompi vastata myös siihen haastavaan kysymykseen. Ja kolmas on se, että silloin kun sulle tulee kysymys, johon sulla ei ole valmiiksi vastausta, sä haluat ostaa vähän aikaa. Eli silloin paras taktiikka on se, että kun sä oot kuullut sen kysymyksen, mieti hetki, sen jälkeen toista ne viimeiset sanat siitä kysymyksestä. Eli ikään kuin sä toistat sen kysymyksen sille työnantajalle, joka on esittänyt sen kysymyksen. Sillä sä ostat itsellesi tärkeitä sekunteja. Sä pystyt varmaan 2-3 sekuntia ostamaan itsellesi ajatteluaikaa. Ja varsinkin siinä tilanteessa, että jos se potentiaalinen työnantaja rupeaa vielä tarkentamaan sitä kysymystä, silloin sulla on vielä enemmän aikaa sille, että sä pystyt pääs sisällä sit rakentamaan sellaisen fiksun ratkaisun ja fiksun vastauksen siihen kysymykseen. Eli toista se kysymys sille haastattelijalle. Sillä tavalla sä saat ostettua itsellesi aikaa. Ikään kuin varmistaisit, että sä kuulit sen kysymyksen oikein. Eli nämä oli ne 3 eri taktiikkaa, miten sä vastaat sellaiseen kysymykseen työhaastattelussa, johon sä et ole valmistautunut etukäteen. Eli nimenomaan se, että on varuillas ja valmistaudu siihen, että sieltä saattaa tulla se kysymys, johon sä et ole valmistautunut. Toinen on se, että kehon kielen avulla hengitä syvään, avaa itses, avaa ryhti sillä tavalla, että sä pystyt kehon kielellä lähettämään signaalin omille aivoille siitä, että okei, me pystytään tähän, tää on todella helppo kysymys, me pystytään handlaamaan tää. Ja viimeinen on se, että toista se kysymys sille haastattelijalle sillä tavalla, että ikään kuin että sä varmistat, että sä kuulet oikein. Sillä tavalla sä pystyt ostamaan itsellesi aikaa. Kiitos, että katsoit tämän videon. Jos sä haluat kuulla
lisää työnhausta, asiantuntijatyönhausta, niin nyt kannattaa mennä osoitteeseen petteriniemi.com/työnhakuvisa. Ja sitä kautta sä pystyt vähän tsekkailemaan, että minkä tyyppinen asiantuntija työnhakija sä oot, ja sä saat siitä yksilöidyn raportin sitten mailiin. Mutta kiitos, katsoit tämän videon. Me palataan seuraavalla aivan tuota pikaa. Se on. Morjes.